Oletko tajunnut vielä tai löytänyt sellaisia asioita, että mitä sä nyt sallit itsellesi tai mistä sä osaat innostua tai mistä sä osaat haaveilla tai muuta, mitä niin kuin jääkiekkoilija Sim Liiviikä ei olisi kokenut itselleen oikeudeksi? No ihan vaikka tiedät, että se nukkuu vähän pidempään kuin kiinnostaa. Mutta oma siis, tiedät, voi vaan nauttia joskus. Tai niin kuin esimerkiksi me oltiin tuossa mun kihlatunkaan mökillä niin kuin viikko sitten. Ja oltiin niin kuin marraskuussa mökillä siis, joka ei olisi missään nimessä ollut mahdollista. Silloin mä pelasin. Niin mä olin silleen, pilkoin puita siellä, hakkasin, tiedät, että se kirve olisi, että perkele on kiva olla, että se vaan marraskuus 3 päivää mökillä. Sitten se on silleen, että häh? Sitten mä oon, niin, että tiedät, sitten mä oikin ollut. Niin. Niin kuin tässä vaiheessa vuotta, niin kuin, että mulla on niin kuin kuitenkin, sit mä voin tehdä asioita ja olla viikonloppuisin kotona ja tiedät, että se vaan katsoo telkkaria tai ihan sama mitä, käydä patikoimassa, tiedät sä, ja että mulla ei ole silleen niin kuin sitä tätä päällä se 9 kuukautta ja noita, niin kuin rennommin. Niin, noita tolleen varmaan niin kuin havahtumisia alkaa joo tulla aika paljon, että hetkinen, että mä en ole ikinä ennen tehnyt tätä tähän jep aikaan vuodessa tyyppisiä kyllä asioita. Sun elämä on kuitenkin ollut aika käsikirjoitettua. On, sitähän se on. Ja vuodet ja on niin kuin seurannut samankaltaisena toisiaan. Kyllä, ja sitten toki sit on niin kuin aina off-season, milloin sä voit vähän tehdä asioita, mutta silti sulla on koko ajan tuolla takaraivossa, sä mietit, että vitsi, että pitää treenata, että on kuitenkin se rytmi ja pitää syödä ja pitää huoltaa kroppaa. Ja että se on niin ympäri vuoden, ympäri vuorokautista duunia myöskin. No entä sitten henkisellä puolella tai sellaisella, onko se niin kuin jääkiekkoilijan jotenkin just sellainen, tällainen jääkiekkoilijan pitää olla tai tällainen jääkiekkoilija on, niin löydät sä siitä, kun sä et enää ole samalla lailla jääkiekkoilija, löydät sä itsellesi niin kuin silleen vapauksia niin kuin silleen ihan siiminä, niin kuin jäbänä, että mä voin niin aivan totta, että mä voin tehdä tälleen. No kyllä niitä siis tulee todellakin semmoisia, ne on siisti havaita, mutta niiden sisäistämisessä menee kyllä aikaa, mä huomaan, että ei ole vaikka, ei, mulla on edelleen semmoinen niin kuin, että mun on pakko päästä vähän urheilemaan. Ei tietenkään niin kovaa mun ei tarvitse enää, tai en teekään niin kovia harjoitteita tai mitä semmoista, mutta että päästä vaikka lenkille, että mulla niin kuin lähtee jotenkin, mun kroppa lähtee, aivot lähtee käyntiin niin kuin sillä, että mulle tulee jotenkin semmoinen nihkeä ja vähän semmoinen bygivä jotenkin olo, jos mä en pääse niin kuin urheilemaan. Että se on kyllä jäänyt, ja koska sehän on mulle, mun pitäisi vaan sanoa itselleen, että se on ihan fine, että sä et urheile tänään vaikka, mutta tiedätkö, kun se on niin sisäistetty tuohon systeemiin, niin siitä on vaikea. Kuinka monta prosenttia niin kuin sille liikuntamäärästä sä suoritat nyt, kun kukaan ei vaadi sitä aikaisemmin, kun se oli osa sun duunia? Jos sä aikaisemmin liikut 10 tuntia, niin monta tuntia sä liikut nyt? Jos mä liikun aikaisemmin, kyllä mä varmaan joku 7 liikun nyt 8 silti. Joo. Mutta en silleen noin tehokkaalla tavalla. Se on enemmänkin silleen, että mä käyn 45 minuutin lenkin silleen, että mä pystyn niinku puhumaan vaikka mukaan. En silleen, että mulla on niinku kielivyöhällä. Plus, että niinku nykyään tulee enemmän sosiaalista urheilua myös tehtyä, että käytyy pelaamassa jotain lajeja yhdessä friendien kanssa. Et voi olla jopa enemmän sitä 10:kin. Tennistä ja padelia. Niin, esimerkiksi tiedät jotain sulkapalloa ja just kiipeilemässä käynyt pelaa beachvolleita. Ja niinku tiedät sille, missä pystyy. Tai ennen kuin se, kun tavallaan urheili ammatikseen, niin sehän oli ihan sika kiva silti käydä urheilemaan friendien kanssa, mutta sitten kuitenkin sä jouduit miettimään se, että milloin se menee vähän niin kuin yli, että sun pitää palautua kuitenkin. Niin, että ei pystynyt vaikka sunnuntaina, olisi tehnyt mieli lähteä pelaamaan joku sulkapallomatsi, mutta sitten sä tiedät, kun säkin haluat pelaa tosissaan, niin sitten se menee monesti yli ja sitten sä et ole palautunut niin kuin seuraavaan viikkoon. Ja siksi mieluummin lähti vaan lauantai märälle ja oli sunnuntai darras. Toi on muuten yksi asia myös, että kun tuosta jääkiekkoilijasta tuli vähän niin kuin sellainen pyhä eläin, niin kuin kaiken kansallisylpeytemme silleen kruunun jalokyviä ja kaikkea, niin sitten se rupesi jossain vaiheessa vähän valikoitumaan, että mitä tarinoita kerrotaan ja mitä ei. Ja sitten, että, niin kuin, että se jääkiekkoilija on se niin kuin semmoinen saatana eloveena poika siitä niin kuin muropaketin kyljestä, semmoinen niin kuin urheilullinen isänmaan toivo ja toimii juuri niin kuin me toivomme. Niin sitten, jos mä laitan silleen, alla laittaa sormia, sä voit sanoa stop sitten, kun riittää, että kuinka monta kertaa sä olet elämäsi aikana nähnyt, kun jääkiekon maailmanmestari käyttää kokaiinia. Ai on mä? Niin, koko elämäsi aikana. En mä tiedä. Siihen ei tarvi vastata, mutta just se ajatus, että kuinka yksioikoisesti meille on jääkiekkoilijat niin esitetty kuvana. Niin. Että
se on ollut kuitenkin vähän lehdistöllekin semmoinen, että nämä on niin kuin ne meidän kulta, niin kuin, että nämä on ne meidän julistajat. Kyllä, kyllä. Että, niin kuin, että me myydään se tietty kuva ja sitten tälleen, ja sitten ne, mitkä ei osu siihen kuvaan, niin sitten ei. Ja se, niin kuin, miksi se on, kun se tekee vaan niin kuin välillä tarinoissa silleen epäinhimillisiä. Mm. Että me luodaan semmoisia myyttisiä hahmoja, että se olisi vähän niin kuin reilumpaa kaikille, että jos me niin kuin jollakin tavalla nähtäisiin sitä niin kuin variaatiota siitä. No kyllä, kyllä, mutta sitten se myös, että ne, ketä lukee niitä juttuja niin kuin uskoo, niin sitten niin kuin se on toinen se voidaan miettiä niin kuin sitäkin puolta tiedät, että, sille, että kuka ei ole täydellistä ihmistä olemassa, on sitten urheilija tai taiteilija tai ihan vaikka kasvattaja tai opettaja, niin ei ole kukaan täydellinen. Hmm. Ei edes kirkollisherrat taida olla täydellinen.